Mestari salapoliisi harjoittaa ruumistaan ja henkeään pienessä, mutta hyvin varustetussa kuntohuoneessaan. Toisella silmällä Nikke lukee huolellisesti poliisiuutisia ja toisella hän silmäilee ilmoituksia. Oikealla korvalla hän kuuntelee kamarimusiikkia radiosta, mutta vasemman korvan hän pitää vapaana odottamattomien äänien varalta. Nyt Niken oikea silmä pysähtyy ilmoitukseen, jossa mainostetaan Mietze Mayerin itämaistyyppistä kohtauspaikkaa. Kuka on Mietze Mayer? Knattertonilla on päässään koko väestörekisterin tiedosto, ja kohta onkin Mietze Mayerin kuva hänen silmiensä edessä. Mietze on saksalais-kiinalainen puoliverinen. Hänen äitinsä on vaariemäntä, jolla oli nuoruutensa kukkeudessa romanssi kiinalaisen laivakokin Xing Pengin kanssa. Mies jätti tytön, mutta suhde ei jäänyt vaille seurauksia. Niinpä mies meni naimisiin neiti Virginia Schulzen kanssa, jonka tunnemme paremmin Virginia Penginä pahamaineisen alibibaarin entisenä emäntänä. Kahvin keitin viheltää. Ympäristötietoinen Nikke on kehittänyt sen toimimaan itse tuotetulla virralla. Ovikello soi. Nikke vilkaisee ovisilmässä ja huomaa heti, että tulijalla on tekoparta. Parta ja silmälasit pois, Nikke komentaa. Oven takana on Mietze. Nikke päästää hänet sisään. Nainen ripustautuu Niken kaulaan ja selittää, että häntä ajetaan takaa. Nikke ei usko, mutta nainen puhuukin vaihteeksi totta. Taka-ajaja on kuuluisa rosvo Nyrkkimanne. Hän ilmoittaa radiopuhelimella, että Vetoville meni juuri Knattertonin asuntoon. Ulkona odottaa kissa Max, joka antaa Nyrkkimannelle suusanallisesti tiedoksi, että Vetoville on likvidoitava heti, kun hän tulee ulos. Mutta kuka on Vetoville? Vetoville on pimeä vedonvälittäjä, jonka toimisto sijaitsee Takinvuorissa. Hattuun on sijoitettu lyhyt aaltolähetin, jonka avulla hän on yhteydessä apureihinsa kilparadoilla. Mietze oli pukeutunut Vetovillen vaatteisiin päästäkseen tuntemattomana Niken luo. Mutta miten hän pääsee sieltä pois? Onko tuo tosiaan Mietze? Teille voimme paljastaa, että Knattertonhan siinä askeltaa. Hän aikoo houkutella Mietzen vainoojat peräänsä. Alhaalla odottaa Manne valmiina likvidoimaan Vetovillen, niin kuin käsky kuului. Verta hyytävä kirkaisu. Loukkasiko Manne kätensä Niken terävään leukaan? Juuri näin tapahtui. Nikellä on näet leukasuojus saksalaisesta jaloteräksestä. Sattumalta siivooja painaa hissin nappia 5. kerroksessa. Mitä Nikke näkeekään alhaalla kadulla? Nyrkkimannen nousemassa autoon. Nikke heittää. Ja osuu. Hissi on varattu. Nikke turvautuu silloin porraskäytävä liukuriinsa. Auto, jossa Nyrkkimanne ja kissa Max ovat, on kadonnut jäljettömiin, mutta onhan Nikellä renkaan jälki. Roistot eivät arvaa, että Nikke on jo heidän kannoillaan. Miten jäljittäminen oikein tapahtuu? Niken kojelaudan alaosassa on monitori, joka on yhdistetty puskurissa olevaan videokameraan. Toisella silmällä Nikke seuraa monitoria ja toisella liikennettä. Sitten hän jo näkeekin auton. Kissa Max huomaa Niken peruutuspeilissä. Konnien auton perään on sijoitettu vesipistooli. Max vetää vivusta. Liian alas. Pistooli käännetään yläviistoon ja uusi laukaus. Ensimmäinen, minkä Nikke näkee, on autopesula. Lyhyen ja virkistävän kuivaharjauksen jälkeen Nikke on jälleen valkoinen. Nyt hän suunnistaa ensimmäiseksi kotiinsa, jonne Mietze Mayerin piti jäädä odottamaan. Ovi on auki, se herättää epäilyksiä.
Miitse on kadonnut. Mutta hän on jättänyt viestin. Miitse tietää, että Nikke hallitsee kaikki maailman kielet. Nikke lukee viestin. En voinut jäädä odottamaan teitä siihen asti, kunnes muutun mustaksi kuin 50 markan seteli. Mitä tämä tarkoittaa? Musta kuin 50 markan seteli, mutta niin siinä vain lukee. Nikke vetää povitaskustaan 50 markan setelin, sen toinen puoli on musta. Nikke soittaa pankkiin ja kysyy, mistä alkaen 50 ovat olleet toiselta puolen mustia. Seteli oli vielä eilen ollut aivan normaali. Niken huipputarkka nenä herättää merkillisen assosiaaton Bismarck ja silli. Seteli haiskahtaa Bismarck silliltä. Tällaisen herkkupalan Nikke oli eilen ostanut Rudolf Rolschinkin Leikkelen myymälästä. Sieltä hän oli myös saanut vaihtorahana 50 markan setelin. Päättelyintään Nikke ei ehdi huomata kissaa, joka sieppaa setelin. Nikke pystyy seuraamaan rahanhimoista Mirjaa vain silmillään, mutta hän painaa mieleensä sen selkäpuolen, josta ei voi erehtyä. Nyt nopeasti Rolschinkin luo, josta Nikke oli setelin saanut. No mutta, miksi Rolschink on sulkenut liikkeensä? Onko verovirasto jälleen saanut yrittäjän iskemään hanskat tiskiin? Sisältä kuuluu hillitöntä itkun tyrskettä. Niken on ehdottomasti päästävä Rolschinkin puheille. Mitäpä Rolschink kertookaan. Laskiessaan iltapäivän kassaa hän oli löytänyt 4 50, jotka olivat puoliksi mustia. Eikä siinä vielä kaikki. Myös voittorahat, jotka Rolschink oli saanut pimeältä veronlyönnin välittäjältä, olivat muuttuneet mustiksi. Hetkinen, Knatterton sanoo. Harva tietää, että hän on myös mestarillinen piirtäjä. Oliko hän tämän näköinen? Nikke päättelee. Jälki johtaa Vetovilleen, joka hoitaa hämärien liiketoimiensa varjolla vieläkin hämärämpiä afääreitä. Todellisuudessa hän on tämän näköinen. Hän on ollut kadoksissa eilisestä lähtien. Kissamax, Nyrkkimanne ja muutamat muut alamaailman tyypit etsivät Villeä kuumeisesti. Harvinaisen sattuman kautta Niken käsiin joutui Vetovillen koko vaatevarasto. Nikke uskoo tietävänsä, mistä Vetoville saattaisi löytyä. Jostain Mitsen baarin lähistöltä. Nikke on erittäin hyvällä tuulella. Sen voi päätellä hänen joustavista askeleistaan. Äkkiä hänen 6. aistinsa sanoo, että häntä seurataan. Vasenta korvaa liikuttamalla Nikke laskee alas lakin reunaan kätketyn peruutuspeilin. Katu on aivan tyhjä ihmisistä, mutta Knattertonin 6. aisti ei petä. Valitettavasti hän ei huomaa katsoa ylöspäin, sillä kellarin ruukusta kuuluu naisen ääni. Käsi riistää Nikeltä Villen vaatteet. Humanitäärisistä syistä Niken pistooli ei ole koskaan ladattu. Tätä älkää kertoko kenellekään. Rosvon solmio sen sijaan on ladattu. Solmion alapäässä on annos hienoksi jauhettua viherpippuria, kun Rosvo nostaa kätensä. Teräsjousi laukaisee pippuripanoksen. Mitä nyt liikkuu Knattertonin päässä? Hän kamppailee itsensä kanssa. Pitäisikö hänen seurata pippurisolmiota, vaiko tunkeutua kellariin, jonne Villen hattu ja takki hävisivät? Kellari voittaa. Sisällä on pilkko pimeää, mutta Niken silmät tottuvat nopeasti. Kissamaisen notkeasti hän pujahtaa kellariin. Mitä leijuukaan kellarin ilmassa? Tyrmäysparfyymin tuoksu, jonka pitäisi mainoksen mukaan ympäröidä jokaista. Se on Virginian parfyymin tuoksu. Nikke päättelee, että oven takana on joku tupakalla. Mutta siellä onkin Virginia Feng kotisaunassaan. Hän nukkuu sikeästi, tai on ainakin nukkuvinaan. Niken silmiin osuu kaistale Villen takin kangasta. Nyt Nikke päättää mennä Mitsen baariin, jossa kokoontuvat kaikki alamaailman julkikset. Kun Knatterton astuu sisään, jäätävä kauhu valtaa kaikki ne läsnäolijat, joilla on jotakin tunnollaan ja kaikilla on.
Nikke antaa uuden näytön osumavarmuudestaan kaikilla aloilla. Nikke tivaa Miitseltä, mitä tekemistä tällä oli hänen asunnossaan. Silloin soi puhelin. Alamaailman pomo antaa Miitselle käskyn käsitellä Nikkeä vieraiden rauhoittimella. Muuten. Kohta näemme, mikä on vieraiden rauhoitin ja miten se toimii. Miitse pyytää Nikeltä tulta, jotta tämä joutuisi ottamaan kätensä pois baarikiskiltä. Niken ympärillä pimenee. Kaavakuvassa näemme vieraiden rauhoittimen toimintaperiaatteen. Baarijakkaran jalka on yhdistetty vetonarulla baaritiskin takana olevaan polkimeen. Nyt sama hidastettuna. Miitse tempaa jakkaran Knattertonin alta ja tämän leuka iskeytyy baaritiskiä vasten. Todellinen tekninen tyrmäys. Pitkähkön uilailun jälkeen Nikke tulee hitaasti tajuihinsa Miitsen olutkellarissa kädet ja jalat sidottuina. Sellaisia tapauksia varten Nikke on konstruoinut oikean kengän korkoonsa kokoon taitettavan pienoistikarin. Kohta Nikke on taas täydessä toimintavalmiudessa. Ylhäällä baarissa Miitse ja Max pohtivat, mitä Niken suhteen olisi tehtävä.